Vakava kokeesta haluan sanoa sen, että siinä on kiva määrä niitä artikkeleja ja sen pystyy ottamaan haltuun siinä ajassa, mikä siihen on annettu ja mennä kokeeseen sille, että mä osaan. Ensivaikutelmani vuoden 2016 vakavakokeesta oli hieman hämmentynyt. Ensimmäiset tehtävät olivat paljon helpompia kuin olin olettanut, mutta siitä tuli todella itsevarma olo loppukokeen tekemiseen ja se menikin sitten lopulta oikein hyvin. Ensivaikutelma koetta tehdessä oli paniikki. Tuli semmoinen fiilis, että mä en osaa yhtään mitään, mutta sitten samalla tuli kuitenkin semmoinen sisuuntuminen, että nyt mä näytän kaikkea ja nyt mä näytän kaiken, mitä mä osaan. Nyt on mun hetki. Ja millainen vakava koe oli mun mielestä? Aikataulutusta ja taktikointia vaativa, haastava, mutta kuitenkin ihan handlattavissa oleva kokonaisuus silloin, kun on valmistautunut hyvin ja lukenut aineiston hyvin. Älä odota mitään vakavalta, vakava yllättää joka kerta. Mä itse olin ihan paniikissa siellä kokeessa, koska mä odotin jotain ihan muuta, jotenka älä odota mitään, mene avoimin mielin sinne kokeeseen ja sä pystyt siihen, jos sä oot hyvin valmistautunut. Joo, varsinkin tänä vuonna, kun ne uudistaa sitä kokeet, että saa nähdä, mitä sieltä tulee. Toisaalta samalta viivalta artikkelikokoelma oli niin hurjan monipuolinen kattaus erilaisia kasvatustieteellisiä aspekteja, että mä pysyin tosi motivoituneena koko pääsykokeeseen lukuajan, ja musta tuntui jo silloin, että mä olin löytänyt oman juttuni. Itse vakavakokeeseen mä olisin kuitenkin voinut valmistautua strategisesti paljon paremmin. Se oli ensimmäinen pääsykoe, jonka mä oon koskaan tehnyt, ja mä menin pieneen paniikkiin siitä, että aika kului niin nopeasti, ja myöskin siitä, että tehtävistä pystyy saamaan miinuspisteitä. Mä kuitenkin näen, että vakavakokeen voi hyvinkin selättää, kun miettii tämmöiset asiat etukäteen. Mä tein vakavan 4 kertaa. Se oli mulle keskinkertaisena lukiolaisena tosi haastava. Niille, jotka oikeasti haluaa sisään, niin sitä pitää lukea ihan kuin se olisi viimeinen asia, mitä sä ikinä luet. Lukekaa, niin sillä motivaatiolla sinne pääsee. Vakava kokeilta ei oikeastaan kannata odottaa mitään tiettyä, koska ne tehtävät on ollut joka vuosi niin erilaisia. Kannattaa varautua ehkä siihen tosiaan, että yllätyksiä on tulossa, ja sitten kannattaa miettiä, mitä teet koetilanteessa, jos ei ihan suoraan löydykään vastauksia niihin kysymyksiin. Ja tietenkin mitä paremmin sä oot opetellut sen aineiston, mitä erilaisimpia tekniikoita sä oot käyttänyt, sitä valmiimpi sä oot sitten siinä itse kokeessa. Vakava koe on aika riesa. Se on aika hankala. Pientä stressiä pukkasi. Se on vähän kuin semmoinen harrastus, missä et yhtään tykkää, mutta sit sä teet sitä silti, koska sen kautta sä saat jotain tosi kivoja juttuja.